Morjesta kaikille, mun nimi on Mikko, show resepti, jossa tänään tehdään uunifetapastaa pannulla. What? Kyllä, siitä on tasan 2 vuotta, kun mä postasin mun ensimmäisen uunifetapasta videon mun Projectbox-kanavalle. Sehän oli silloin jäätävä hitti Suomessa Liemessä blogin Jennin ansiosta ja myöhemmin opin, että myös Tiiu Piretin ansiosta. Mut anyway, jokainen tietää Suomessa uunifetapastan. Siitä on miljonääriversio, ei mun tarvi sitä sen enempää selittääkään, mutta meitsi tekee tänään originaalireseptiä kunnioittain pienellä twistillä uunifetapastan sen 2-vuotissyntymäpäivän kunniaksi. Ja käytetään siinä hot honey, eli chillillä uutettua hunajaa, joka on ihan sikkiä kamaa oikeasti. Meitsi dikkaa, meitsi laittaa tää nykyään joka paikkaan. Pistän tohon linkin alle, jos sä haluat itse hommaa tätä. Suosittelen koittaa, toimii pizzassa, burgereissa, jälkiruuissa, grillihommissa, ihan missä vaan, vinkseissä. Ihan jäätävä hyvää kamaa oikeasti. Suosittelen koittamaan. Mut paskapuheet sikseen, nyt mennään kattoo mitä aineksia meillä on tähän pannufeta-pastaan tänään. Piu. Pasta kun pasta, niin kannattaa todellakin nyt panostaa siihen laatuun, koska aineksia on vähän. Eli kunnon pastaa, fetajuustoa, valkosipulia, sitten otetaan pikkasen tällaisia kirsikkatomaatteja, basilikasta lähdetään hakemaan vähän sitä väriä ja raikkautta, sitten parasta oliiviöljyä mitä sulla on, suola, pippuri ja viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, hot honey. Voi myös käyttää normaalia hunajaa, jos ei ole chilihunaja. Processihän lähtee sillä käyntiin, että otetaan noin valkosipulit, varmistetaan, että veitsi on erittäin terävä, koska me leikataan näistä nyt tällaisia ihan paperin ohuita palasia näistä valkosipuleista. Ja tämä siksi, että kun me heitetään nyt ihan ensimmäisenä nämä ohuet valkosipulit pannulle hengailee ton meidän extra virkin, extra hyvän oliiviöljyn kanssa, niin ne riliisaa tota mahtavaa valkosipulin makua ja aromia tohon oliiviöljyyn, joka sit myöhemmässä vaiheessa välittyy koko pastaan. Elikkä pannu semmoselle aika miedolle lämmölle, valkosipulit ineen, kattokaa ettei ne missään nimessä ruskistu. Sitten tomaatti, feta, pikkasen suolaa, pippuria ja heitetään vielä tota hunajaa lopuksi näihin bileisiin. Ja voin kertoa, että nämä tyypit oikeasti tulee tosi hyvin toimeen keskenään. Sitten kansi päälle ja siirrytään pastan tekoon. Elikkä ison kattilaan vettä, kiehautetaan suolaa. Otetaan se meidän hyvänlaatuinen pasta sieltä, pistetään tonne veteen. Ja vain tässä on keittää ne täydellisyyteen, eli al dente, ei todellakaan liian löysäksi. Tän rummon kanssa noin 8-9 minuuttia tuntuu olevan aika hyvä. Sitten pikkasen sekoitellaan näitä meidän aineksia tässä pannulla. Lopuksi sitten rikotaan toi feta tonne, heitetään vähän basilikaa ineen. Ja lopuksi sekoitetaan meidän keitetty pasta sisään. Ja kannattaa antaa kunnon sekoitus, että tohon pastaan tulee joka paikkaan sitä kastiketta. Sitten vaan aterian lautaselle. Eli otetaan meidän pastaa tuolta, heitellään noita ihania tomaatteja, feta-hässäkkää, kaikkea tuohon päälle. Ja nyt viimeistellään se vielä pienellä basilikalla, extra virginillä ja kirsikkana kakun päälle. Heitetään vielä pikkasen tätä hot honeya tonne ympäriinsä. Tää on ihan älytön makupommi tämän jälkeen. Okei. Kattokaas tää sitten. Aivan jäätävän näköinen pasta-annos. Uunifetapastahan nyt ei sinänsä ole mikään uusi juttu, mutta näyttää herkulliselle. On ainoastaan yksi tapa varmistaa herkkuus. Okei, otetaan haukku. Tosta vähän kaikkee. Pieni hunaja tuolta. Oh wow. Tää on hyvää. Tää hunaja oikeesti antaa ihan next level shittiä tälle. Aivan mahtava. Pasta, täydellinen al dente, fantastinen ateria. Mukava nähdä, että uunifetapasta on taas in. Hieno, helppo, halpa ateria, mikä on mukava tehdä vaikka ihan weekday dinneriksi. Sitten tommosella pienillä twisteillä saa
pikkasen sitä ekstra makua ja asennetta siihen ateriaan. Joka tapauksessa tämä video alkaa olla tässä. Kiitos erittäin paljon kun katsoit. Muista tykittää sitä laikkia. Tilaa se kanava, jos et ole jo tilaa. Ja 10K lähestyy seuraavaan kertaan. Adios! Jaa. Yleensä mä tässä vaiheessa aina vähän vielä nautiskelen ja mehuttelen tuota ateriaa, mutta kaikki meni jo. No can do. Se oli ihan hyvä setti.